jutusta. Ja mä en halua, että sä tulet kuuntelemaan tässä puoli tuntia mun höpinää. Mä laitan tässä mikki, joillakin on auki, laitan kiinni. Eli mä en halua, että sä tulisit kuuntelemaan mun höpinää sit puoli tuntia, vaan mun tavoitte on, että puolen tunnin kuluessa sinulla on selkeämpi ymmärrys siitä, miten huijarit yrittävät skämmätä sua, miten voit varautua näihin tilanteisiin ja miten voit sijoittaa turvallisesti niin, että kontrolli pysyy aina sinulla. Ja käyn sitten tämän läpi kaikki noin tiivistettuna 30 minuutissa ja lopuksi, jos sulla herää kysymyksiä, voin myöskin vastata niihin kysymyksiin. Mutta ennen kuin lähdetään varsinaisen asiaan, sitten niin webinaarin vastuuvapauslauseke. Eli tämä webinaari on tarkoitettu informaatiotarkoituksiin, eikä sitä tule pitää sijoitusneuvontana ja oikeudellisena neuvontana tai suosituksena. Osta tai myytä kryptovaluuttaa tai muita sijoitustuotteita. Ja Pinarge ei hallinnoi käyttäjän varoja eikä ota vastuuta yksittäisten käyttäjän kaupankäynnin tuloksista, ja jokainen osallistuja toimii omalla vastuullaan ja tekee päätökset itsenäisesti. Muista, että kryptosijoittaminen sisältää aina riskejä ja historiallinen tuotto ei takaa tulevaa. Ja jokainen käyttäjä vastaa omasta pörssitilistään ja appiyhteyksistään. Ja Pinarge ei tarjoa lupauksia tai takuita tuotoista. Ja webinaarissa sit sisältö, tai anteeksi, hetken, me päästään vielä muita tässä sisään. Ja webinaarin sisältö voi sisältää esimerkkejä ja käyttäjäkokemuksia, mutta ne eivät ole yleispäteviä tai taattuja tuloksia. Ja tässä on Eli tässä on aika monia mukana, ketkä eivät siis tunne minua vielä, ja olisi aika hauskaa tutustua vaikka henkilökohtaisemmin, mutta ketkä eivät tunne minua, sit mä olen Veikko Pulkkivi, ja alun perin mä olen kotoisin Virosta ja asunut Suomessa vähän yli 25 vuotta. Eli täällä olen käynyt koulut ja ollut mukana aika monessa työelämän projekteissa, ja kaiken tämän Suomessa oltun aikana olen sitten periaatteessa toiminut yrittäjänä. Ja minulla on ohjelmistojen projektijohtamisen työkokemus, ja esimerkiksi viimeiset 10 vuotta olen työskentelenyt e-tuntiohjelmiston parissa, eli olen ollut mukana suunnittelemassa ja kehittämässä kokonaisen ERP-ohjelmiston, mikä antoi sit minulle vahvan pohjan ymmärtää, miten monimutkaisia järjestelmiä rakennetaan. Itse kryptoihin aloin kiinnostumaan noin 4 vuotta sitten lohkoketjuun ja decentraloituun teknologian kautta. Ja myös sinä aikana olen sijoittanut erilaisiin kryptoprojekteihin. Ja suurimman osan näistä projekteista olen hävinnyt sijoitukseni. Ja haluankin sanoa, että minun tarina ei ole siitä, miten rikastuin tai rikastun nopeasti. Päinvastoin minun kiinnostus tähän maailmaan alkoi osittain siitä, että joudun itse skämmäreiden uhriksi. Eli halusin ymmärtää, miten he onnistuvat huijaamaan minua. Ja huomasin yhteisen tekijä, ja se oli aina se, että minun ahneuden ja pelon lisäksi annoin oman rahani pois skämmäreille. Ja kysymys
sulle, että mitä sinä, oletko itse koskaan joutunut tai tullut huijatuksi tai oletko lähellä joutua skämmäreiden uhriksi? Kirjoita vaikka tästä vaikka tuohon chattiin viestin kenttään, että jaa tai ei. Lyhyt sellainen vastaus, jos uskallat, koska haluan vaan tietää, että kuinka monia tämä aihe niin ihan oikeasti koskettaa. Että ihan rohkeasti, jos joku haluaa kirjoittaa tähän chattiin, että onko tullut huijattuksia tai ei. Mutta ymmärrän, jos ei halua kirjoittaa, että tuossa sekin on ihan ok. Mutta mennään vaikka eteenpäin. Jossain kohtaa halusin ymmärtää vielä niin kuin syvällisemmin, miten nämä huijaukset sit toimivat. Eli aloin niin kuin tutkimaan erilaisia tapauksia, luin muiden kokemuksia ja analysoin, mikä saa niin kuin ihmisen luottamaan huijareihin. Ja ymmärsin pian, että ongelma ei ollut vain yksittäisissä tarinoissa, vaan koko ilmiöissä, jossa ihmiseltä viedään ensiksi sekä rahat että luottamus sekä myöskin itseluottamus. Ja tästä johtuen noin yli vuosi sitten päätin, että haluan luoda jotain erilaista. Eli ratkaisuun, jossa sijoittaja ei joutu koskaan luovuttamaan varojaan pois, vaan voi itse säilyttää kontrollin koko ajan. Ja näin syntyy ajatus Pinarge-botista, työkalusta, joka antaa mahdollisuuden sijoittaa automaattisemmin ilman, että tarvitsee antaa pääoman pois ulkopuoliselle. Mutta ennen kuin kerron Pinargesta enemmän, kerron sinulle, miten sinua huijataan. Ja jos mennään siihen aiheeseen syvällisemmin, sit aika usein tappio ei tule meille yllätyksenä. Me huomaamme kyllä varoitusmerkit, mutta toivomme silti, että tällä kertaa kävisi toisin. Ja tätä mä kutsun punaisten lippujen varoitusmerkkien sivuuttamiseksi. Eli mitkä ovat ne sitten nämä punaiset liput? No ensimmäisenä, mikä on myöskin yleinen tapa, on se, että rahaa siirretään suljettuun järjestelmään. Ja sä et näe enää, mitä sun rahoilla oikeasti tehdään. Eli sä et omista enää rahojasi, et voi nostaa niitä takaisin ilman lupaa. Nostot muuttuvat ehdolliseksi tai kerrotaan, että vain väliaikaisia teknisiä ongelmia on. Eli tavallaan niin kuin heillä on täysi kontrolli sun varoihin, mutta sinulla ei ole yhtään mitään. Se on niin kuin tyypillinen projekteissa, niissä huijauskämmäreiden projekteissa. Toisekseen et näe, kuka on palvelun takana tai sen projektin takana. Eli puuttuu tieto siitä, kuka oikeasti johtaa koko tätä järjestelmää. Ei ole tiimiä esillä, ei ole nimeä, osoitetta tai muita yritystietoja. Ja jos on osoitte, se on silloin Google Mapsin mukaan jossain Bulgariassa kyläläisten postilaatikossa. Ja vielä ei ole esimerkiksi lisenssejä, kryptolisenssejä, jos ne on yleisesti tekaistettuja. Eli käytännössä ei ole valvottu toimintaa. Et voi siis tietää, kenen voit ottaa yhteyttä. Ja jos jotain tapahtuu, yleisesti yhteys saadaan silloin,
kun haluat esimerkiksi lähettää heille rahaa, sä saat kyllä yhteyden, mutta yhteys katoaa, kun haluat nostaa omia varoja. Mutteilla siinä jotain henkilöt on ääni päällä. Kolmanneksi, lupaus varmasta tuotosta. Kun joku lupaa sinulle 30% esimerkiksi tuottoa joka kuukausi, se on minulle ensimmäinen punainen lippu. No miksi? Koska markkinaehtoisesti toimiva sijoitus ei voi koskaan luvata taattuja fixed price sanontana voittoja kuukaudesta toiseen. Jos näin tehdään, kyse ei ole oikeasta sijoittamisesta, vaan ne varat otetaan yleensä uusilta tulijoilta. Eikö niin? Eli tämä on pyramidihuijaus. Ja sen onnistuminen heillä riippuu aina yhteistä asiasta. He osaavat myydä tai pikemminkin markkinoida tarinat uskottavasti. Eli totuus on kuitenkin se, että markkinoilla ei ole varmoja voittoja. Jokainen tuottolupaus siis ilman riskiä on ainakin minulle punainen lippu. Neljänneksi painostus ja manipulointi. Tämä on miten ne sanokin, eksklusiivinen mahdollisuus päästä mukaan. Päättää nyt. Kun joku sanoo sulle, että tämä on eksklusiivinen mahdollisuus, päätä heti, muuten jäät ilman. Ja paikkoja on rajoitetusti. Mielestäni tämä ei ole sijoittamista. Se on psykologista painostusta, jolla sinut yritetään saada tekemään hätiköity päätös. Eikö niin? Mennään eteenpäin. Eli 5. olisi kaverin suositteli ja siksi uskoin. Esimerkiksi moni ei tule huijatuksi mainoksen vuoksi. He tulevat huijatuksi, koska joku tuttu suositteli. Ja miksi kaverin suositus toimi niin hyvin? Suosittelu herättää luottamusta. Jos kaverikin on mukana, ei se voi olla huijaus, eikö niin? Moni ei enää kyseenalaista tarjousta, koska kaveri teki jo. Tämä tekee emotionaalisesti manipuloinnista paljon vahvempaa, eikö niin? Ja miten ne huijarit käytetään hyväksi sitten? Rakentavat kutsuvetoisia yhteisöjä, antavat palkkion, kun kutsut ystäviä mukaan. Se luo illuusion turvallisesta verkostosta. Ja lopulta käy niin kuitenkin, että hyvän tahtoiset ihmiset levittävät myös huijausta tietämättä, että suosittelevat, koska heitäkin on huijattu. Ja mun mielestä kysy aina näistä asioista, vaikka suosittelu olisi paras ystävä, että mieti tai kysy aina seuraavat kysymykset. Mistä tulee rahaa? Miten ansaitaan rahaa? Missä varat oikeasti ovat? Eli reaalimaailmassa ja myöskin kryptomaailmassa toimii ihan tavallinen sääntö, eli jos on yritys tai projekti, josta ne rahat pitää tulla, eli joko tuotteista tai palveluista. Ja esimerkiksi tuotteista vaikka yritys myy tietokoneita tai palvelua myydään siivouspalveluita tai esimerkiksi kryptopörssi myy eli välittää kryptokoineja ja saa siitä välityspalkkio. Eli jostain se raha aina tulee. Ja mun mielestä ensimmäisen kysymyksenä mulla on aina se, että mistä se raha tulee. Ja tietenkin pitää kysyä, että kuka on projektin takana ihan oikeasti. Ja voiko
ja voiko myöskin ystäväsi kotiuttaa rahat. Eli luottamus ei saa perustua pelkkään tunteeseen, se pitää perustua mun mielestä faktoihin. Eli tässä mä luettelin sitten 5 yleisintä huijausmuotoa kaikissa. Näissä yhteinen tekijä kuitenkin on se, että sä luovut omista varoista. Ja sen jälkeen olet sä tullut huijattuksi. Ja decentraloitun teknologian ansioista sä et saa niitä sun omia rahoja enää takaisin. Helppo. Niin. Eli turvallinen sijoittaminen ja sen kulmakivet. Turvallinen sijoittaminen ei tarkoita pelkkää varovaista sijoittamista. Se tarkoittaa itse asiassa tietoista hallinta, missä sinulla on kontrolli. Eli tarista, missä rahasi ovat, pysy omistajana. Älä koskaan sijoittaa alustoille, joilla et näe varojasi tai et voi nostaa niitä vapaasti. Vältä kiirettä ja psykologista painostusta. Älä tee päätöksiä tunteilla, vaan tee päätöksiä faktoilla, niin kuin ennen kerroin. Älä anna kenelläkään tunnuksia. Esimerkiksi two-factor tunnistautumistapa on hyvä keino suojata tunnuksia ja tietenkin puhelimen Google ja esimerkiksi Authenticator-appit on aika turvallisia. Viimeiseksi ehkä siis huijausturvaa sijoittajalle. Se tarkoittaa oikeasti sitä, että tunnistat punaisen lipun varoitusmerkit, mistä ennen juuri puhuin. Kuten varmistamaton tiimi, puuttuvat osoitetiedot, epämääräiset lupaukset ja et näe, kuka on vastuussa. Jos sä et näe, kuka on vastuussa, sä et voi vaatia vastuuta, eikö niin? Ja viidenneksi säilyttää kontrolli. Käytä vaan tällaisia työkaluja, jotka eivät vaadi varojen siirto. Eli kun omistat pääoman, silloin omistat myös vapauden. Muista, että sijoittamisen suurin riski ei ole markkina. Se on mun mielestä tiedon ja kontrollin puute. Mä uskon, että nyt sä ymmärrät hyvin, miten sua tavallaan niin kuin huijataan ja miten sä voisit lähinnä suojautua niihin tai niin kuin ainakin niitä punaisia lippuja huomata. Ja ehkä lähdetään nyt sitten kertomaan vähän, mitä se Pinarge teki ja mitä se on. Ja miksi kehitin Pinarge-botin. Pinarge-botin siis kehitystyön aloittiin noin 1,5 vuotta sitten ja nyt bot on ollut toiminnassa maaliskuusta alkaen, eli tavallaan niin kuin melkein 6 kuukautta. Ja mä halusin ratkaisun, jossa säilytän täyden kontrollin omista varoistani. Ja halusin automatisoida sijoittamisen 24/7 ja halusin ratkaisun, joka toimii myös aloittelijalla tai aloittelijalle, sorry. Ja Pinarge siis botin kulmakivi on API-avain, eli API-yhteys. Ja Pinarge siis yhdistetään API-key avulla siis suoraan ja turvallisesti kryptopörssin kanssa. Ja tällä hetkellä niitä kryptopörssejä on botilla 3. Ensinnäkin on Binance, joka on maailman isoin ja volyymiltaan niin kuin paras pörssi. Sitten on Bybit ja Bitget ja 4. on tulossa sitten OKX-pörssi myöskin. Eli APIn avulla sit raha ei siirry pois ja botti ei voi nostaa sun varoja pois tililtäsi. Samoin botin tekemään voitot siirtyvät suoraan sinun pörssitilillesi, esimerkiksi Binance-tilillä. Ja botti tekee kauppoja 24/7, se ei väsy.
botti ei ole rakastunut sinun tai se ei vihaa sua, sillä ei ole tunteita, botti tekee vaan annettujen ohjeiden ja ehtojen mukaan 24/7 kauppoja. Lisäksi käyttäjä, joka käyttää sitä bottia, näkee kaikki tehtyt kaupat reaaliajassa, niin ostot kuin myynnit. Ja botilla on sitten 5 eri strategiaa. On intraday-strategia, on TCA-strategia, on triangula ja on arbitrage ja on momentum-strategia. Ja näillä 5 eri strategialla sitten se botti tekee 24/7 kauppoja ja ostoja kuin myyntitoimeksiantoja. Ja botin tärkein tehtävä on ostaa halvalla ja myydä kallilla. Mitä siis tarkoittaa oman pääoman hallinta? Se tarkoittaa, että rahat pysyvät sinun pörssitilillä. Siis on kuin sun rahat pysyisivät Nordea-tilillä ja botti on yhdistetty sun Nordea-tilin kanssa ja botti tekee sitten yötä päivä 24/7 treidauksia sun Nordean tilillesi. Ja sinä päätät, milloin sijoitat. Sinä näet jokaisen kaupan ja sinä valitset riskitason, ei kukaan muu. Seuraavaksi haluaisin näyttää, että miten Pinarge eroaa huijauksista. Eli skämmäreille rahat otetaan pois sun hallusta, Pinarge-botille rahat pysyvät sinun hallinnassa. Skämmäreille ei ole läpinäkyvyyttä, mutta Pinargella on täysin läpinäkyvyys. Skämmäreille tuotot on taattut, eli fixit tuotto, vaikka luvataan sulle 30% kuukaudessa, mutta Pinarge ei voi lupaa sellaista. Eli se on markkinaehtoinen, realistiset ennusteet on Pinarge-botilla. Ja skämmäreillä on anonymiteetti, mutta Pinargella on julkinen info ja tuki on kaikki, ja me nähdään, ketkä ovat tämän Pinargen takana. Ehkä kaiken mielenkiintoisimmin kaikki te varmaan haluatte tietää, että minkälaisia tuloksia ja minkälaiset riskit tällä botilla on. Eli arvaan, että jokaista kiinnostaa tietää tulokset ja riskit, mitä Pinarge botilla on mahdollista saavuttaa. Koska Pinarge bot tekee työtä markkinaehtoisesti, mikä tarkoittaa sitä, että historiallinen tuotto ei takaa tuleva ja jokainen pörssitili eli käyttäjän tili elää oma elämänsä. Sulla olisi oma botti käytössä ja jokaisella strategialla on omat riskitasot, mutta yleisesti botti ottaa yhteen kaupan tekoon pääomasta 2%. Se tarkoittaa sitä, että jos vaikka sun pörssitililläsi vaikka olisi $100 ja nyt kun se botti ottaa 2% sieltä 2 euron yhteen kaupan tekoon, sä voisit kuvitella, että ei sillä kovin monta euroa voittoa tee, mutta jos puhutaan vaikka 1000 tai ylöspäin, siellä se ottaisi vaikka $20 yhteen kauppaan ja enemmän, siellä alkaa myöskin olla enemmän voittoa. Eli botin tehtävä on ostaa halvalla ja myydä kallilla. Toiseksi Pinarge bot ei tee tappiollista kauppoja. Se tarkoittaa, että esimerkiksi botilla on yleisesti kilpailijoilla on 2% stop loss tai 5% stop loss, mutta minä en halunnut sellaista stop lossia, koska jokainen toteutunut stop loss, vaikka se 2% tai 5%, on toteutunut tappio. Ja kun me tiedämme, että markkina, esimerkiksi Bitcoin, vaikka päivän sisällä heiluu volyymiltä ylös alas
heiluu niin kuin aika useinkin, ja jos kuvitellaan vaikka, että Bitcoin heiluu vaikka 5 kertaa alimmillaan 2% sun ostohinnasta, silloin se on toteutunut 5 kertaa tappiota, eikö niin? Ja minä en halunnut sitä, eli potti ei myy stop lossina 2 tai 5% tappiolle Bitcoini esimerkiksi pois, vaan se vastuu on kuitenkin käyttäjällä, eli potti odottaa, kunnes markkina taas palautuu takaisin ja myy sitten vasta sen coinin pois. Ja tämä onkin se riski, ainoa riski, millä niinku se potti voi tehdä, on just nimenomaan siinä. Ja se tavallinen markkinariski, mikä on ihan meillä jokaisella. Jos mä vaikka ostaisin tänään Bitcoinin ja huomenna se laskee ja jääkin sinne laskutrendeihin, ja silloin mä en pysty myymään sitä voitolla enää pois. Tämä on hyvä esimerkki on tuon Trumpin meemikoin. Se tuli, oliko keväällä? Se tuli niinku parissa päivässä, se nousi $76 ja silloin tuossa se laski aika jyrkästi, ja onko se nyt jotain siellä $90 paikkeilla. Eli todennäköisyys, että se coin nousisi takaisin sinne 76 niin ylöspäin, on hyvin pieni. Eli käytännössä käyttäjällä se on tappio. Ja samoin on täällä niin kuin botin kanssa. Eli jos se botin tehtävä on ostaa halvalla ja myydä kallilla, jos se ei pysty sitä tekemään, se jää odottamaan sitä suotuista markkinatilannetta, jotta se voisi myydä sen pois niin kuin voitollisesti. Mutta jos se ei pysty sitä tekemään, silloin on käyttäjän päätettävissä, että haluaako käyttäjä realisoida sen tappion tai ei. Mutta botti sitä ei tee. Eli ja sitten unohtin kertoa niistä tuloksista. Eli en voi sanoa, että menneisyyden tulokset ovat taattua tulokset myös tulevaisuudessa, koska sellaista en voi lupaa. Mutta käyttäjän kokemuksien mukaan se tuottoprosentti on ollut 6-12% kuukaudessa. Ja esimerkiksi nyt tämä heinäkuu oli niin kuin aivan huippukuukausi, jolloin ne tuotot olivat niin kuin aivan mahtavia, mutta nyt elokuu taas on vähän hiljaisempi ollut. Eli niitä voittoja myöskin on, tai niin kuin voittomarginaali on ollut vähän pienempää. Että se on niin kuin menneisyys, mutta en voi taata, että se olisi myöskin tulevaisuudessa näin. Eli miten pääset alkuun turvallisesti? Suosittelen, että testat Binance-bottia maksutta, eli mulla on mahdollisuus testata bottia ilmaiseksi 7 päivää, täysin ilmaiseksi. Ei tarvitse ostaa lisenssiä, saat kokeilla sitä 7 päivää, että miten tämä toimii. Myöskin suosittelen, että liittyisit niihin sosiaalisen verkoston ryhmiin, koska siellä esimerkiksi nimenomaan Facebook-ryhmässä Binance Suomi, mä jaan siellä aika mielenkiintoisia artikkeleita, miten sua huijataan, miten on romanssihuijaukset, ja myöskin sieltä saa koulutusvideoita, eli miten otetaan Binarkea niin käyttöön ja yhdistetään API-kiillä. Ja myöskin YouTubessa on koulutusvideot näistä Binarkea käyttöönottoa, koulutusvideot, että miten otetaan käyttöön. Eli kaikki materiaali löytyy myöskin suomeksi. Lisäksi nettisivu binarke.net nettisivu on myöskin suomen kielellä, mutta se on vasta äsken julkaistu mulle ja siellä on paljon kirjoitusvirheitä, mitä nyt pikkuhiljaa sitten korjailen niitä siellä että suomen kieli ei ole täysin virheetön, mutta uskon, että jokainen kyllä ymmärtää. Eli viimeinen ajatus. Voit menettää rahaa, mutta älä koskaan luovuutta hallinta omista varoistasi. Eli kokeile ilmaiseksi 7 päivän ilman riskittää, ei maksa mitään. Ja silloin sä saat sellaisen tuntuman, että onko tämä mitä haluaisit suojaa omalla vaikka inflaatiolle, joka on ajankohtainen myöskin Suomessa. Nyt mun
osuus tässä on melkeinpä ohi, että jos joku haluaa kysyä kysymyksiä, sit vastaan mielelläni, että speaker is free. Että onko kellään mitään kysymyksiä? Paljon se lisenssimaksu olisi sitten Joo, mä voisin... Kun jakso ohi, niin paljon se sitten olisi se lisenssimaksu. Joo, mä voisin vaikka jakaa tätä tuossa. Näkyykö kaikki varmaan mun tämän uuden ruudun? Eli tässä on niinku etusivulla, eli pinarke.net, näkee ne eri lisenssit. Eli tässä on se ensimmäisen on free, ja siinä on yksi strategia, mutta se on mun mielestä niinku toiseksi paras strategia, niinku intrastrategia. Mutta saa niinku ilmaiseksi käyttää tätä 7 päivää ja aktivoida tästä. Siinä on vielä profit sharing, on niinku 50-50. Se tarkoittaa sitä, että 100% Pinarke Potin tekemä voitot tulevat sun pörssitililläs, mutta sun pitää pieni summa sitten laittaa tuohon Pinarken alustaan, jotta se profit sharing on mahdollista tehdä. Ja kaikki ne ohjevideot löytyy kyllä YouTubesta sitten. Seuraava on premium-paketti. Siinä on vähän enemmän niitä strategioita ja pörssin mahdollisuuksia myös enemmän. Ja sitten on Premium ja Elite Trader. Mitä ehkä ennen unohtin puhua on Referral-ohjelmasta. Eli mä halusin pitää sen Referral-ohjelman niin kuin mahdollisimman yksinkertaisen. Eli mulla ei ole sellaisia kaiken näköisiä erilaisia binääritasoja ja miten niin kuin rakentaa niin kuin omaa vaikka tiimiä ja niin poispäin. Eli mulla on ihan yksinkertainen. Jos suosittelet ja sun kaverisi tulee mukaan tähän, sä saat sieltä premium-paketista esimerkiksi kertakorvauksena 10 taala ja jatkotilauksista 10%. Ja niin seuraava paketti on Premium Elite Trader on kertakorvauksena on 20 taala. Ja seuraavista, jos kaverisi osta jatkuva tilauksena, silloin on 10% taas sama juttu. Eli yksinkertainen, ei ole mitään tällaisia erilaisia tasoja. Anteeksi, meni vähän pitkälle tämä, mutta saitko kysymyksellä vastauksen? Joo, kiitos paljon. Joo, hyvä. Tarkoititko, että tuo lisenssihinta on tuo 31 tai 39 ja sitten sen jälkeen pitäisi sijoittaa jotain rahaa sinne tuottamaan? Voitko toistaa? Mulla meni ohi. Niin tarkoititko, että nämä summat, mitkä näkyy tässä, nämä 31, 39, niin onko nämä lisenssin hinta ja ne ei vielä tuota mitään, vaan sitten pitää sijoittaa joku summa sinne tilille sijoitettavaksi? Kyllä, nimenomaan. Eli tämä on niin oikeus sille, että sä pystyt sitä pottia käyttämään, mutta se pääoma, mitä Pinarke ei hallitse, eli sitä pääomaa ei tarvitse lähettää mihinkään minulle, vaan se pääoma pysyy sinun pörssitilillä. Ja se esimerkiksi Binance-tilillä se on spot-lompakko, millä se tekee niin kauppoja. Mä voin näyttää vaikka tästä yhtä tiliä, mitä mulla on tuossa. Tässä on spot-lompakko, Binance-konto, eli tili. Tällä se niin tekee. Tässä on mun pääoma. Tässä on ne coinit, mitä se ei ole pystynyt vielä myymään pois, mutta ne on niin odottamassa. Tässä ne ovat. Reaaliaikaiset kaupat, mitä se tekee, näkee tästä. Eli trade, spot, tradeauksen menen tuosta trade historia. Ja siinä näkee reaaliajassa, mitä se pot on tehnyt. Päivämäärä, kellon aikaa, coin, BTC, USDC on vastapari, buy tällä hinnalla, mitä on välityspalkkio, onko maker taker strategialla ostanut ja myöskin sellit. Kaikki on niin nähtävissä reaaliajassa. Lisäksi
ne voitot tulevat 100% tuohon sun funding-lompakkoon. Eli tänne. Täältä sul pitää, jos sä haluat niitä realisoida, sul pitää itse ne täältä niinku vietä pois. Esimerkiksi lompakkoon, jos haluat tehdä niinku reinvesti tai haluat kotiuttaa nää, sun pitää itse sitten liikuttella ne pois tästä. Mutta tämä on se, niinku ne olennaiset asiat tästä. Tietenkin niinku API-key myöskin. Niinku, tuossa on API management. Aha. Heitti ulos mut varmaan tuosta, kun IP ei ole sama. Mutta saitte kiinni varmaan tästä. Joo, kuinka kauan tuo potti on voimassa? Niin kuin ollut julkisesti tai se on se lisenssi mukaan, jos nyt tarkoitat sitä, että kuinka kauan se on voimassa. Niin. Se on se lisenssi mukaan, eli kuukausilisenssi ostetaan. Tai sitten jos se on ilmainen, silloin sen 7 päivää. Joo, kiitos. Joo. Oliko tässä suosittelupalkkioita muilta sukupolvilta kuin ensimmäiseltä sukupolvelta? Ei ole. Joo. Joo, haluaisin pitää sen mahdollisimman yksinkertaisena. Et tavallaan jos haluaa, niin kuin, silloin 10 suosittelua maksavalla asiakkaalla saat sen niin kuin, tavallaan kuukausilisenssin niin kuin ilmaiseksi juoksemana kuukausina. No, mä voisin kysyä, jos esimerkiksi mulla on treidauskassa 1,000, niin minkälaisia yksittäisiä treidejä se tekee? Voinko mä itse päättää sen vai miten se tapahtuu? Joo, potti päättää sen strategian mukaisesti, joita niin on mulla 5. Ja se ottaa yhteen kauppaan 2% sun pääomasta. Yhteen kauppaan. Mutta tietenkin, jos se näkee, että esimerkiksi jokin koini on niinku volyymiltä niinku aika aktiivinen ja yli 20% aktiivisuus päivän aikana, silloin se voi tehdä niinku yhteen treidauksen samoilla koinilla niinku enemmän kuin yksi. Mutta aina se ottaa niinku maksimin 2% sun pääomasta. Se on risk management mulla. Ja jos mä haluan, mä voin myydä sen koska vaan. Itse. Kyllä, eli täysi kontrolli on sinulla. Sä voit myydä ne koinit ja kotiuttaa milloin vaan. Okei, kiitos. Teeräs vielä yksi kysymys siitä, eli kun tässä on näitä eri strategioita, niin jonkun puhelin. No niin. Niin, eli kun tässä on näitä eri strategioita, niin pystyykö strategian riskitasoa muokkaamaan? Että jos mä haluan esimerkiksi, että sen sijaan, että se on tämä 2%, niin jos mä haluankin, että se on 5%, niin pystyykö sen muokkaamaan? Ei pysty. Se on vastaus. Joo, ei pysty. Joo, kiitos. Mutta entä sanotaan sellainen tilanne, että esimerkiksi on tehdä USDC:llä ja vaikka tonnilla ja sitten näkee, että nyt on lähdössä lentoon, niin pystyykö tätä sitten pakottamaan, että se tekisi usealla kaupalla samanaikaisesti tonnilla saman suuntaan? Se tekee sen intrastrategialla, tekee sen päivän sisäisesti. Jos te näkee, että siellä jollakin koinilla esimerkiksi on niinku volyymi niinku kaupantekoon niinku aktiivisuus nousu niinku merkittävästi, se alkaa tekemään tällä niinku mahdollisen paljon voittoa. Samoin toi momentum-strategia, se tekee niinku, katso sellainen niinku Binance-kontolla esimerkiksi on ne gainers, top gainersit. Yleisesti ne on sellaisia aika uusia tulijoita, mutta se momentum-strategia tähtää niihin top gainerseihin. Ja siellä jotkut koinit on niin päivän sisäiseltä on niin yli 100%, mutta tavallisesti niin 60 ja 50% nousu. Mutta mun strategia, niin momentum-strategia, niin huomaa tiettyjen parametrien jälkeen, että okei, nyt
kannattaa ostaa ja myydä tätä. Ja silloin se voiton marginaali siellä voi olla 7% maks momentum-strategialla. Ja siinä voi tullakin, niin kuin maksimissa mulla on tullut $36 yhdeltä kaupalta, mutta sellaiset niin kuin $7-8 kauppojakin niin kuin tulee niin kuin päivän aikana aika montakin. Toi on niin kuin aika vahva. Joo, Joo. kiitoksia. Mihinkä maahan tämä yhtiö on rekisteröity, joka tämän palvelun tarjoaa? Suomessa tuossa on niin kuin nämä yhtiötiedot. Onko tästä kysytty finanssivalvonta, miten finanssivalvonta suhtautuu näihin Finanssivalvonnalla on sellainen eksoottinen tapa reagoida näihin tai ei ole investointipalvelu, mutta tarjoaa kumminkin applikaation, jolla voi investointia tehdä, niin että mikä on finanssivalvonnan kanta tähän? Joo, eli siinä on selkeä niin kuin kanta on se, että kun Finarge ei niin kuin pidä hallussa, eli se pääoma, mitä te niin kuin treidaatte, se on niin kuin teidän hallussas. Se ei ole mun hallussas. Ja myöskin voitot on niin kuin suoraan teidän hallussas, ei mun hallussas. Se on pelkästään software, eli mulla ei ole sijoitusalusta ja sen takia mä en tarvi Kaspia, mikä lisenssiä. Selvä. Joo. Miten se on? Onko siinä kertointa tuossa? Esimerkiksi jos miettii, että tonnin paketti on jo 20 ja siitä menee treidaukseen, että onko se pelkästään sillä 20 vai onko sillä jonkunlainen kertoin sitten? Nyt mä en ymmärtänyt kysymystä, sori. Että kun monta kertaa on semmoinen, että siinä käytetään kertointa sitten sillä rahalla, mikä siellä on niin 100-kertainen tai jotakin semmoista, niin onko tässä mitään vai onko se pelkkä sen 20 silloin siellä treidauksessa? Vertti tarkoittaa varmaan velkavipukauppaa. Joo, ei kyllä sellaista, just ei ole. Olen nähnyt tämän tyyppistä bottia aikaisemmin ja siellä on tarjolla just spot-kaupat ja futurikaupat. Niin tässä sä niin kuin treidaat spot-kaupoilla ja mitä mä oon huomannut, niin siellä on aina pienemmät voitot kuin sitten taas futurikaupoilla, jossa nähtävästi on vipua käytössä. Ja onko se niin, että niin kuin Binance ei saa meille eurooppalaisille tarjota näitä futureja niin kuin muualla maailmassa? Sä olet oikeassa, kyllä joo. Siinä on EU-regulaatio on kysymyksessä, mutta spot-treidauksella saa niin kuin tehdä kyllä. Se olisi mielenkiintoista sitten niin kuin perustaa joku entiteetti jonnekin EUn ulkopuolelle. Mitä? Sori, anteeksi. Niin sehän olisi mielenkiintoista perustaa niin kuin tämmöinen entiteetti tai yritys jonnekin EUn ulkopuolelle, joka treidaa sitten futuripuolella ja vivulla. Mutta se on taas sellainen niin kuin kiertoilmaisu, mutta sille on väliä, missä se yritys on. Mutta esimerkiksi toi Binancekin on kiinalainen, mutta toimii kuitenkin EU-sisällä, tarkoittaa sitä, että EU-regulaatio pätee heihin. Samoin on Binargella. Sama asia. Kiitos. Mutta hyviä kysymyksiä. Eli kertauksena, jos oikein ymmärsin, että suosittelet ensimmäistä maksullista lisenssiä, niin kertakorvaus 10 ja jatko-uusinnoista 10%. Ja näistä kahdesta kalliimmasta lisenssistä kertakorvaus 20 ja jatko-ostosta 10%. Oliko näin? Kyllä, juuri ymmärsit oikein, kyllä. Joo. Et jos
jollakin on kiinnostusta, mä voin me voidaan tehdä erillinen Zoom tästä, missä mä voin niitä niinku, lähinnä niinku eniten kysymyksiä tulee just nimenomaan sieltä Binansen puolelta, eli miten niinku niitä spot käytetään ja API otetaan yhteyttä ja niin poispäin. Sieltä tulee niinku lähinnä kysymyksiä, mutta Binarge-botti itsestään on niinku äärimmäisen helppoa ja käyttöönottaa ja tämä on niinku äärimmäisen helpoksi mulla tehty. Ja mitä mä voin tehdä on se, että mä voin tehdä erillisiä, jos kiinnostusta löytyy riittävästi, mä voin tehdä niinku kouluttaa ja näyttää, miten tämä Binance niinku otetaan käyttöön ja niin poispäin. Et olen tehnyt niitä koulutuksia kyllä, mutta lähtökohtaisesti, jos on kiinnostusta, niin saa niitä koulutusmateriaalia löytyy kyllä YouTubesta riittävästi. Ja myöskin liittykää sinne Binarge Suomi Facebook-ryhmään, että sieltä löytyy myöskin näitä koulutusmateriaalia. Saatte sieltä, että sanon, mitä mun kokemus sanoo, on noin 15-20 minuuttia ja se on otettu käyttöön ja sillä siistiä. Mitä valuuttapareja tämä treidaa, vai onko siinä kymmeniä tai satoja niitä valuuttapareja? No siinä on aika 10, mutta se tärkeä on se, että sieltä löytyy se aktiivisuus. Et sillä ei ole, että se on aina tietty BTC ja Ethereum ja niin pois, mutta sillä ei ole merkitystä. Ei, sit näistä valuuttapareista, niin ainahan on joku päävaluutta omalla kryptotilillä. Pitääkö omalla kryptotilillä esimerkiksi Binancessa olla useampaa eri valuuttaa vai onko siellä yksi päävaluutta, jolla sitten periaatteessa tehdään ja sitten vaan tehdään tämä valuuttakonversio siellä? Joo, eli Binancen tilillä se alkaa treidaamaan niille USDC:llä, sorry. Pitää olla niinku USDC, joo. Spot lompakossa. Oliko tämä vastaus ok? Joo, se oli ok tosissaan, että USDT on nyt pikkuinen ongelma, että varmaan tässäkin porukassa aika monen on, mutta sitten joutuu etsimään jonkun muun tavan vaihtaa niitä, että esimerkiksi Kraken ja Binance ja näin, mä voin siirtää USDTtä mun kyseisten pörssien tileille, mutta mä en pysty sitä myymään enkä vaihtamaan toisin kryptoihin. Siellä johtuu siitä, että kun mulla on EUn passi, niin kaikille EUn kansalaisilla on tällainen pieni rajoitettu USDT:n suhteen. Joo, se USDT-suhteen on rajoittaja. Sä niin saat kyllä tuoda ne sinne Binancen tilillään, mutta ja sit sä voit ne niin vaihtaa USDC:ksi, mutta muuta sä et voi tehdä siellä, koska EU rajoittaa, joo. No Krakeni se ei edes se onnistu. Kraken ilmoitti mulle, että ei onnistu vaihtaa euroiksi eikä onnistu vaihtaa USDC:ksikään. Että sitten oli pakko lähettää takaisin. Okei. No, se on jotain uutta mullakin. Joo. Joo, kiitos. Mikä se kansalaisuudesta olet kiinni, nimittäin mä oon Suomen kansalainen, mutta asun jossain Brasiliassa. Sillä ei ole merkitystä. Se on asuinpaikka se vissiin määrää. Kyllä, juuri näin. Asuinpaikka, kansalaisuus ei ole mitään merkitystä. Mäkin olen kansalainen, eli Suomi ja Viro, mutta sillä ei ole mitään merkitystä. Voitko tehdä semmoisen yksinkertaiselle ihmiselle sen aloitusohjeen, eli millä tavalla sieltä Binancen tililtä voi käydä tänne avaamassa tämän systeemin? Se on, menkää sinne YouTube-kanavaan Binarge Bot. Sieltä löytyy, eli mulla on tuossa. Tästä löytyy kaikki suomenkieliset myös. Vielä noista pörsseistä, niin, eli Binance, Bybit ja mitäs ne kaksi muuta olikaan? Binance, Bybit ja Bitget. Ja on tulossa lähiviikkoina OKX. OKX. OKX, joo. Tai OK1X. Joo.
Ja sitten entä roadmap tulevaisuuteen? Onko millaisia suunnitelmia? No, nyt seuraava suunnitelma on, mä haluaisin saada, että ihmiset pystyy ostamaan niitä kuukausitilauksia euroilla. Eli ihan kreditkortilla vaikka. Ja tiedän, että se ei ole, se ei ole helppoa, koska niitä palvelun tarjoajia, niin kuin Stripea, esimerkiksi Padlea, nämä ei hyväksy mitä vaan toimia, koska just nimenomaan pelkäävät niitä rahanpesua ja skämmäreitä. Mutta onneksi voin sanoa, että Pinarke on hyväksytty niihin maksutarjoihin ja kohta te pystytte ostamaan niitä euroilla niitä paketteja ja saatte siitä myöskin verollisen kuitin. Se on mulla testivaiheessa. Mä toivon, että mä saan sen julkaistu ensi viikolla tai sitä seuraavalla, mutta myöskin 2 viikon sisällä ihan varmasti saan sen julkaistu, että pystyy ostamaan niin kuin euroilla. Silloin mun seuraavat steppit on ihan markkinointi, ei siinä muuta ole. Että tosta, mä olen 5 kuukautta nyt tätä testannut. Tässä on edelleen pieniä lapsuus- tai lapsen virheitä, pukeja, niin kuin esimerkiksi tuli tänään ilmi, että joku ei pystynyt rekisteröitymään konttoa eli tiliä, koska salasanavirheessä tuli joku sellainen, että ei pysty luomaan tiliä. Eli tällaisia pieniä juttuja on, mutta kyllä niitä pikkuhiljaa korjaillaan koko ajan ja tuossa mennään eteenpäin. Viron markkina on jo aloitettu, että siellä mennään ihan mukavasti. Onko tämä yhden miehen yritys? Kyllä tällä hetkellä, joo. Kiitos. Mulla on tekninen tiimi. Mä en itse koota. Mä olen projektin omistaja ja mä olen ne strategiat kaikki mä olen itse kehittänyt. Tämän koko liiketoiminnan mä olen itse kehittänyt. Strategiat kaikki, mutta varsinainen kootaustaitoa mulla ei ole, mutta sen mä olen sitten tuossa. Mulla on tuossa ihmiset sitten, jotka tekee tätä. Kiitos. Joo. No niin, nyt kun päästiin tähän koodaamiseen, joka on sitten taas mun lempiaihe johtui siitä, että mulla on yhtiö tuossa ollut tehty Nokian softaa ja vaikka ei mitään, niin nyt sitten se tärkeä asia, joka varmaan kiinnostaa kaikki, niin tämä palvelinympäristö, eli onko sitä hajautettu palvelinympäristö vai onko sitä sellainen, että jos joku haluaa DDoSata tuosta yhden palvelimen nurin, niin järjestelmä on käytännössä nurin, eli se on kumminkin aika tärkeä asia. Kyllä, eli tällä hetkellä se on mulla yhden palvelin alla, mutta se on mulla työn alla myöskin, koska niin kuin tiedät, kaikki maksaa, että mulla pitää saada ennen vähän liikennettä siihen, jotta mä pystyn sen monistamaan sillä. Mutta se ongelma on mulla hyvin tiedossa kyllä. Tai mahdollinen ongelma. Joo, mutta sovellus on tehty silleen, että siellä on periaatteessa, sä pystyt replikoimaan se ympäri maailmaa niin, että jos vaikka sanotaan Suomessa oleva palvelin, niin syystä tai toisesta menisi jumiin, niin sitten dataliikenne siirtyy, sanotaan vaikka esimerkiksi Singapore, mikä on hirveän ystävällinen. Joo. Mutta haluaisin kuitenkin sen vaihtoehtoisesti sinne muu maailma ja sitten EUn sisällä, koska mitä lähempänä palvelimet on, sitä parempi se on itse asiassa. No Hollanti on loistava paikka, niitä johtuu siitä, että siellä on niin solmukohta Euroopan dataliikenteessä. Kyllä. Mutta miksi ei Helsinki? Helsinki on siitä persuksista, että okei, tuosta menee suht hyvä datakaapeli Viron S-linkki, mutta sitten niin esimerkiksi jos lähdetään muualla, niin sitten se data tulee ensin Turkuun tai Tampereelle, josta se tulee Turkuun, josta se menee Tukholmaan. Jos lähdetään näihin merikaapeleihin ja sitten sieltä se menee sitten niin Tanskan kautta ja edelleen jatkaa matka Hollantiin, mistä se lähtee sitten maailmalle. Mä oon näitä tehnyt ammatikseni. Joo, mulla on vähän noista tietoa. Kiitos. Kiitos. Vielä kertauksena, eli jokaisesta kaupasta periaatteessa sitten tuo 2% menee palkkiota.
Ei palkkioon, vaan treidaukseen. Ei kun treidaukseen. Näin. Treidaukseen, joo. Eli siis jos pääoma on tonni, niin 20 treidaukselle. Kyllä. Se on Eli se on aina se eli, 2% sääntö. kyllä, eli se on maksimi, mitä hän tekee yhteen treidauksen 2% pääomasta. Mutta voi ottaa myöskin vähemmän tietenkin, jos näkee niin kuin sillä. Mutta maksimi on 2 on toi management risk. All right. Mm. Onko vielä kysymyksiä? No sen verran vielä voisi tuossa kysyä, että monessahan näissä on ollut silleen, että 100 on porukka lähtenyt mukaan, ja jos se on se 2%, niin se ei joku 2. Se 2 euroa sitten niin eihän siinä kyllä herrahuoneita rakenneta silloin niillä voitteluilla. Nimenomaan. Kyllä. Nyt kysytään, kun tässä on monella tuntuu ahdistavan tuo 2%, niin onko mahdollista saada jatkossa siinä, kun tässä ihmiset varmaan haluaisi sitä omaa riskinhallintaa, että pystyisi muokkaamaan sitä, että jokaisella omat pääomat siellä on pelissä silloin, jos tämä risk management olisi siellä käyttäjän hallussa, että sieltä voi sitten säätää, että on siitä 2% tai 10% tai joku hurjaa pistää sinne 50%, että sitten voi tehdä 2 missikauppaa ja sen jälkeen pääoma on tyhjä, niin onko mahdollista, että sinne jatkovaiheessa tulee tällainen näin, niin sitten jokainen pystyy siitä valitsemaan sen oman riskitasonsa, että siellä on toki lähtökohta suositus se, että se on se 2% tai alle, mutta että jos jollakin sitten on polttava tarve, niin, Mä ymmärsin. niin saisi dynaamisen. Mä ymmärsin sun niinku ajatuksen oikein hyvin. Ja mä kuitenkin en haluaisi tätä, koska mun strategiat on aika varovaisia, mutta kuitenkin tuottoisia. Ja mä en halua, että käyttäjä, eli sä tekisit tappiota. Ja jos mun bottikin tekee tappiota sinulle, silloin sä lopetat sen käytön vaan. Eiks vaan? Helppoa. Et mitä hyötyä mulla tästä Pinarge-botista on, kun se tekee mulle tappiota. Mutta kaikki eivät ehkä niinku tajua siinä, että jos mä annan sen kaiken sen niinku strategisen vapauden sillä niinku käyttäjälle, se tekee sen, kun se ei tiedä aika usein. Ja kun se botti on markkinaehtoinen, sä et tiedä, että jos sä laitat siinä vaikka sen 5% tai 10% sen niinku, treidaus niinku, pääomaan niinku, sieltä treidauksena, silloin sä et tiedä, mitä silloin huomenna tapahtuu. Ja jos se bot tekee tappiota, silloin sä olet pahainen minulle. Joo, mä ymmärrän ton varsin hyvin, että se on aina sellainen Damoklen miekka, että mihin sen riskihallinnan laittaa. Että mulla oli aikoina sijoitusyhtiö ja me tehtiin tosissaan, että meillä oli maksimi 5% asiakkaan pääomasta oli kertakaupassa ja silloinkin asiakas joutui allekirjoittaa erilliset niin valtakirjat siihen, että se nostetaan 5%. Ja mä silloin kaikille yritin kertoa, että sellainen ensimmäinen järkevä pääoma, millä kannattaa sijoitella, niin se on minimissään 2 tonnia, että 5 tonnia, niin sitten alkaa jo tulemaan ansaintaa, että siellä on kumminkin aina kaupankäyntikulut. Että sen automaatti tai tekee se kuka tahansa, niin silloin ne kaupankäyntikulut. Kyllä, mutta vastaus tällä hetkellä kyllä on niin kuin on, että en näkisi tällä hetkellä, että olisin tekemässä sellaista, koska sit siinä on niin kuin aika iso mahdollisuus, että taas sit menisi niin kuin se siinä miinuksen puolella ja sitten sun pitäisi realisoida ja siinä tulee tappiota. En niin kuin haluaisi mielellään, niin kuin, että potti tekisi tappiota sillä tavalla, ei. Joo, mä voin löydä vetoa, että 80% ihmistä, jotka sitä menisi säätämään, niin tekisi tappio. Hyvin sanottu. Joo. Mut joo, kiitos. Hyviä kysymyksiä ja mä oon niinku äärettömän onnellinen, että tuossa mulla tämä esitys ehkä meni siinä puolessa tunnissa, mutta niitä kysymyksiä on niinku nämä on ne missä niinku oikeasti niinku saada niihin vastaukset ja niinku ymmärrys tästä, että mitä asiaa tämä niinku
tai mikä se Pinarge niin on oikeasti. Ja niin sillä niin kuin, toi on todella hyvä. Kyllä, kiitos. Et jos ja kun, on aina jos ja kun, mutta jos ei ole enää enempää kysymyksiä, mä laittaisin nyt yhteenvetona, että mä oon oikein paljon kiitoksia, että olitte kuuntelemassa tätä ja nähdään sitten jossain muualla. Ja oikein hyvää illan jatko. Kiitoksia tästä. Kiitoksia. Nähdään. Kiitos. Moikka. Moi. Kiitos. Moi.